No se on Teuvo taas täältä Ranskasta, terve. Ja äsken käytiin siellä Tierrin maatilalla ja sehän sanoi minulle, että minun pitäisi, tai siis voisin niinku auttaa sitä siellä maatilalla, mutta Teuvo ei nyt vielä luvannut yhtään mitään, mutta sitten minä kävelin sieltä maatilalta pois, niin yksi toinen maanviljelijä sanoi, että sillä olisi tuolla paalausta myös, että en tiedä, onko tää Ranska semmonen maa, että täällä ei osaa paalata muut kuin suomalaiset, mutta tuli tosiaan, se tarjosi mulle 4,5 tonnia rahaa, että käyn paalaamassa vähän olkia, mutta tuota, minä ajattelin, että no, onhan minulla tässä vähän aikaa, että voisinhan minä tietysti käydä vähän rahaa tekemässä ja sitten niin, en tiedä sitten, että mitä se Thierryin kanssa tekee, että silläkin olisi niitä hommia, mutta pitää nyt vähän katsoa, että kuitenkin tuli tänne vähän niinku lomailemaan, niin olisi se nyt parempi kyllä, että niinku täällä ei paiskittaisi töitä nyt ihan hillittömästi äkkiä pois tieltä, kun autot tulloo. Mutta se sanoi, että tosta pitäisi ajaa tuonne tosta hotellin ohi ja sitten tonne mäkeen päin. Eli ilmeisesti niinku sitten tänne suun. Herranju, oho, anteeksi. Tänne päin. Se sanoi, että niinku ennen biokaasulaitosta pitäisi kääntyä siinä kohtilla suunnilleen pitäisi kääntyä alas. Ja tuolla näkyy biokaasulaitos. Mutta ajellaanpahan sinne taas tämmönen hemmeti töyssy rakennettuna. Nyt tultiin pois kylästä. Tuollahan se näköjään siintääkin tuo meidän. Mennään tästä. Tästähän me päästään varmaan. Ja joo, siellä näkyy olevan joku paala ja traktori. Onkohan se massikka? Kun punainen on ainakin, mutta en tiedä sitten, että ei se kyllä massikalta näytä, mutta joo, jonkunlainen hilavitkutiha tuo on. Pistetään tähän. Toivottavasti tää ei ole kenenkään tiellä tässä nyt. Viimeksikin tuli vähän sanomista, kun jätin sinne tienposkeen auton, niin en tiedä, tuleeko nytkin. Nyt en laittanut edes vilkkua päälle. Mutta se on tämmönen New Hollandin paalain. Ja sitten mikä tää on? Same Virtus. No, tällaiselle ei oo sitten Teuvo ikinä ajannutkaan, mutta katsotaanpas, että minkälainen menopeli tää sitten on. Ihan tämmönen pieni moderni traktori on. Uskaltaakohan tätä käynnistää? Lähti. Vaalaankin lähtee. Tuosta Vipstakista pitäisi laskea tuo alas. Noukin, noin. Ja sitten ei muuta kuin antaa soittaa. Katsotaan nyt minkä verran tästäkin paaleja tulee. Ei tää nyt niin kummonen homma oo, jos tästä 4,5 tonnia mulle maksetaan, mutta tai joku pikkasen yli 4 tonnia varmaan. Ja sitten saapaha paikallinen ukko sitten paaleja. Joo, tuolla on muuten toi silta. Niin, me ollaan tällä puolella. Juu.
ihan hyvin se tääkin traktori nimittäin vetää tätä paalata. Minä nimittäin katsoin, että tää on kuitenkin aika ison kokoinen paalain on tuohon traktoriin nähen, että näinköhän tää vetelee tätä, mutta kyllä se hyvin se sitä vettää. Ei muuta kuin paali tulos jo uutta sisään ja joo, tää on ihan mielenkiintoista. Kyllä se vaan silleen ruppee olet, ei Teuvo ei pysty olemaan pellolta pois. Se on semmonen henkeen ja vereen maanviljelijä, niin se on kyllä paha homma. Mutta minä laitan teille jonkunlaista musiikkia tuosta ja me nähdään sitten kun ollaan saatu kaikki paalattua. No niin, nyt ruvetaan lähestymään loppua ja viimeinen viimeinen rivi mitä pitää paalata ja tai karho, niin noin. Sehän sehän tuli valmiiksi ja ei muuta kuin ajetaan tää rattori tonne pellomereen. Tää muistuttaa hyvin pitkälti sitä minun pienempää Deutschia. Aika lailla saman kokoinen, saman tehonen. Ja jätetään tähän tää laite ja hyö lupas maksaa minulle sitten rahat ja en tiedä, katsotaan mitä he ovat mieltä tästä, mutta tuli siitä nyt jokunen paali sitten tehtyä, mutta lähdetään nyt tuonne takaisin hotellille päin. Melkein olisi niinku pienet päiväunien paikkakin. Niin, katsotaan. Nähdään tuolla hotellilla sitten, niin kahteellaan sitten mitä keksitään. No niin, nyt on tuolla hotellilta käytiin ja tuo
kyläläinen laittoi minulle sitten rahaa MobilePayllä ja 3900 euroa se pama. Mitä herrat odottelee siinä? Ei kai tää nyt vaan oo tää meikäläisen hieno auto niitten nähtävillä, että pitääkö tästäkin lähteä pois? Eikö täällä oo mitään parkkipaikkaa, minne tätä rutkua sais paikalle? Vähenny. Noin. Väistäkääs nyt ukot. No, nyt ne lähti potkimaan jotain muun auton renkaat. Mutta minä lupasin käydä nyt tuolla Thierryn maatilalla ja sitten minä nyt vähän hellyin ehkä siihen, että jos minä nyt kuitenkin sitten paalaan sille ne paalit. Pitäisköhän meidän ajaa tää ihan tänne sisään, tänne pihalle. Johonkin hyvään paikkaan, mihin voitais laittaa. Tossahan olisi oikein hyvä soppi tälle minun raktori. Tää mikä raktori on. Välillä tuntuu, että tää on raktori, mutta kyllä tää vähän käy niinku. Vähän käy sillai. Täällä on näköjään siellähän on jonkunlainen New Hollandi tuollakin. Ja minun pitää etsiä se Thierry täältä jostain, niin saa sitten selvää, että mitä täällä tehdään. Mut ilmeisesti pitäisi paalata olkea. Tossa on paalain. Jossain on raktori, mutta sitähän mie sen Thierryn löydän. Onkohan se täällä se asunnolla? Minä käyn kurkkaamassa sitä, niin palataan myös sitten hetken kuluttua. Ei täältä kyllä minneen pääse. Luojaa yli, jos mie jää tuohon eteen. Nyt no täällä se varmaan on. Mie käyn juttelemassa, niin palataan kohta. Nyt on sitten juteltu ja hän sanoi, että ota se New Hollandi sieltä tallista. Niin kuin minä vähän meinasinkin, että ei se meikäläiseen luota sen verta. Mikäs tää paikka sitten on? Oho. Täällä on muuten Thierryllä tämmönen juustomyymälä ja myykö se jotain paakelssiakin? Paakelsi. No, ehkä minä saan palkkioksi sitten vähän juustoa, mutta niin se sanoi, että ota se New Hollandi sieltä ja ota sillä noin paalit tuosta pois. Täällä on näköjään, silloin näköjään täällä tämmönen lantakouraki, tai miksikä sanotaan. Mut periaatteessahan me voidaan pitää tää, ei meidän tarvitse tätä ottaa pois täältä. Tätä vilkkuu päälle. Katsotaan saadaanko meitä, on muuten melkoisen jykevät äänet. Se ei kuitenkaan luottanut minuun sille, että se olisi antanut tuon isomman massikan tähän meikäläisen käyttöön. Kun eihän se tiedä, että Teuvolla on isompi massikka mitä sillä on, niin mikäs se oli? Olikohan se hyvä vai huono ääni? Johonkin rytkäytti kiinni kyllä. Ei kai Teuvo napannut tuosta nyt yhtä tiiltä mukaan tuosta noin. Ei helkuta, jos se osuuko siihen reunaan. Ei ainakaan mitään näy. Traktorikin on ihan kunnossa.
No, ei muuta kuin pistetään tää paalain soittelemaan ja katsotaan monta paalia me näistä sitten saadaan tehtyä. Se sanoi, että silloin jossain muuallakin sitten toinen pelto, mutta se oli jossain siellä kirkon takana, että pitää sekin kuulemma paalata, mutta se sanoi, että aloittaa nyt ensin tästä, niin pääsee sitten kylvöhommiin tässä omalla tilalla ensin. Niin. Kyllähän se tääkin vetelee tällaista. Tää on vielä isomman näköinen tää paalai kuin se äskeinen, mutta jotenkin tää vai onko tää traktori sitten pienempi? Oi, peruutetaan vähän ja sylkästään ensimmäinen ulos. Voi varmaan tänne nurmikollekin tiputella. En tiedä, se sanoo minulle, että 2 tonnia hän voi maksaa tästä, jos minä nää paalaan sille. Että kahtotaan nyt. 2 tonnia kuulostaa kyllä aika hyvältä summalta, mutta joo. Pitää katsoa nyt sitten, että miten tässä sitten tehdään. Kuulemma olisi yksi peltokin pitäisi puida. Mut kahtotaan nyt, että alkaako Teuvo tässä puimaan mitään. Niin. Ei voi tietää. Jotenkin onhan tää sellaista vähän terapeuttista touhua. Lomalla on ja vierassa maassa ja sitten painetaan duunia menemään niskat limassa ja limat niskassa. Se on vaan sellaista, että ei Teuvo eikä Jallukaan, niin ei ne osaa lomailla. Aina ne puuhaa jotain. Ja en tiedä tuosta Kanasesta, että osaisiko sekään nyt sit oikeesti niinku lomailla. Ja veikkaan, että ei. Mutta minä jatkan tätä ja nähdään myös sitten siellä siinä toisella pellolla sitten, kun sinne astikkaan piästään, niin pistetään sielläkin sitten laitteet laulamaan. Kirkon vieressä vetää Hoosiannaa sitten New Hollandilla. Mut joo. Se on vähän niinku New Holland on the block, ei kun New Kids on, ei mitkä ne oli ne. Muistaakseni jotkut semmoset, mutta joo. Nähdään ihan hetken kuluttua. No niin, nyt olisi kaikki paalit sitten paalattu. Ja mä en oikeastaan tiedä, monta näitä tuli, mutta tästä näitä tuli 3. Ja sitten pitää katsoa, mitä tuolta toiselta pellolta sieltä Thierryn tilan luona olevalta pellolta. Sieltä tuli muutama paali enemmän, mutta katsotaan, saadaanko me tällaisella mikä tää nyt on, lantakauhalla, niin, tai mikä tää on, niin vietyä nämä kaikki paalit tonne tilalle yhdellä kertaa. Tää voi olla mahdollista, kun tässä on noin piikit tossa ylhäällä sekä alhaalla, niin katsotaan saadaanko me nää kyytiin koko setti. Ainakin näyttää aika hyvän oloiselta. Tämähän on kätevä laite muuten, pakko myöntää, että en oo tämmöstä edes ajatellutkaan tonne. Täällä pystyis lantaan
ottamaan ja näköjään olkia pyörittelemään ja rehuja ja kaikkea. Sopivasti tuota painoa tossa takana toi. Nyt mentiin muuten väärään suuntaan. Teuvo eksy. Voi pirkalle, minun piti kääntyä mennä tuonne. Nyt pitää kääntää täällä ympäri varovasti. Käännetään ympäri ja mennään Tierin tilalle. Ja se oli vähän sellainen sopimus tavallaan niinku. Ja ajattelin, että se olisi 2000, jos saatais vaikka 10-9 paalia, mutta Tierin ensi, mitä se sanoi, niin 250 € per paali saan. Mutta katsotaan nyt monta paalia näitä tuli, niin tehdään sitten sen mukaan sitten laskutetaan herraa näistä. Mennään täältä tien kautta niin sanotusti. Tosta varmaan voidaan pyyhkästä tuon pellon poikki ja pistetään nää suoraan tuohon paalivarastoon. Ei ne sinne nyt meekään. Meneekö ne sit tosta? No nyt ne meni sinne. 3 paalia. Jätetään paalain tähän vaikka. Tai itse asiassa eipäs jätetäkään. Laitetaan sinne mistä me se otettiin. Ja sitten toi Tieri soitti muutenkin, että pitäisi lähteä puimaan peltoa, mutta hän ei oikein ehi. Että tuolla yhdellä naapurilla on pelto, mikä pitäisi puida. Että ootko ikinä puinut? Se oli tuolta sitten yhdeltä kyläläiseltä saanut nyt saadaan saanut tietoa, että Teuvo osaa kyllä tämän paalaamishomman, niin se ajatteli sitten, että kai se nyt osaa sitten muutakin hommaa. Pistetään tää tonne. Tää on vähän yksinäinen tällä puolella, niin on niinku 4. Niin otetaan tuo Tierin puimuri ja lähdetään sitten puimaan se naapurin pelto pois. Ja mä en edes tiedä mitä siellä on, mutta jotain viljaa siellä kai on. 4, 6. Kyllä tästä taitaa just se 10 paalia tulla. Eli velotetaan Tieriltä sitten 2500 €. Oisa se itse saanut nää ilmaiseksi, mutta oisa sillä nyt niinku jonkun verran siinä mennyt aikaa. Ja on kuulemma lähdössä kylvöhommiin. Ja kyntöhommat, se kyntää tän pellon vielä tästä. Ja tää saada nää paalit vaan tästä pois. Nää kuuluu siihen samaan hintaan tää paalien poisroudaaminen täältä pellolta. Sano, että paalataan oljet ja paalit pois pellolta, niin pääsee sitten kylvö ja äestys ja kyntöhommiin sit mahdollisimman nopeasti. Ja tuosta se vielä sanoi tuosta puintihommasta, että pistetään potti puoliksi, että meikäläinen hoitaa homman ja sitten käytetään Tierin koneita, niin ei jää sitten
siitäkään kiinni, että toinen saisi enemmän kuin toinen ja toinen tekee enemmän kuin toinen, mutta sehän on toisen koneet, niin sillekin kuuluu sitten jonkunlainen summa siitä rahaa. Saataisiko myös se tuosta kyytiin nyt tuolle näppärästi? Noin. Siellä on 10 paalia nyt tuolla. Verran voitais jättää tää kauha muuten pois tästä. Me ei tätä varmaan tarvita. Meidän pitää tuo peräkärry ottaa sitten tähän. Mie varmaan otan tän traktori, kun mie luulen, että tuo tarvii toi isäntä tarvii sitten tuon Oi. Ei nyt hajoteta isännän traktoria eikä isännän rakennuksia, niin herran jestas sentään. Noin. Mutta otetaan toi peräkärry tohon peesiin ja myö nähdään sitten tuolla pellolla. Lähetään samoin tein vielä laitan tolle Tierille vielä puhelimella sitten MobilePayssä tuon palkkapyynnön tuosta paaleista, niin nähdään myös sit siellä pellolla. Tää menee nyt tällaiseksi Teuon maatilatouhuksi, mutta se on semmoista. Kuten kuvista näkyy, niin Teuvo on puintihommissa ja ei tää ei ollut ollenkaan. Aluksi oli vähän vaikeuksia tuon liikenteen kanssa. Saatiin sitten onneksi laitteet tuonne parkkiin, mutta loppupeleissä niin aika helposti päästiin tänne pellolle ja tää tosiaan laitetaan palkkiot puoliksi tästä hommasta ja niin kuin näette, niin Thierry maksoi meille tuon rahat tuonne se 2500, niin me ollaan tienattu nyt sellainen 60 tonnia rahaa tässä ihan muutamassa hommassa ja tästä tulee melkein, ei nyt ihan toinen mokoma, mutta kyllä minä veikkaan, että me ollaan sellaisessa 10 000 kuitenkin tämän päivän päätteeksi. Sitten mitä muuta tänään olisi ollut, niin pitäisi kuulemma niittää joku pelto silleen, että sinne niitetään se vaan tänään ja sitten huomenna pitää se pöyhiä ja se on kuulemma ihan pikkuhomma. Siinä ei mene kuin 10 minuuttia mutta sanoo, että se ei itse pysty sitä tekemään, kun silloin on kyntöhommat ja minä sanoin, että minä voi tehdä näitä muita auttavia hommia nyt, että tiedän kuitenkin itse mitä se on, kun on hommaa, mutta ei ole niinku tarpeeksi tekijöitä, niin no nyt on täällä Ranskassa yksi tekijämies paikalla, niin sovittiin, että minä teen nämä hanttihommat ja hän tekee nuo hommat, mitkä niinku hänen pitää tehdä. Ja sitten vedetään tää nyt tää durra sitten tuonne myyntipaikalle ja katsotaan kuinka paljon meille sitten jää sitä rahaa tästä. Toi Thierry sanoi, että se nyt ei haittaa, vaikka se koko summa tulee minulle, mutta sitten niinku siirret sitten puolet siitä tuonne hänen tililleen, niin
ollaan niinku sitten sujutetta. Se on mun mielestä reilu, että vie kuitenkin työt, saa siitä palkan ja käytä hänen laitteita, niin sekin on minun mielestä aika hyvä, että hänkin saa sitten siitä niinku palkan. Vähän niinku leasingkin palkan näistä koneista, mutta tää rupeaa olemaan ensimmäinen säiliö täynnä kohta jo. Varmaan pitää tuossa tän rivin lopussa, niin pitää sitten hakea tuo traktori tuosta tien vierestä ja tyhjentää, niin katsotaan kuinka paljon tästä tätä turraa nyt sitten tulee. Päästäänkö edes tätä riviä loppuun asti, sitä en tiedä. Kyllä me varmaan päästään. No se on siinä ja siinä. Mutta tää olisi kyllä komian näköinen laite itelle tuonne Jokihaaraankin. No ei päästy ihan. Avataan tuo putki ja noin. Se olisi kyllä, sopis muuten meille tuonne Jokihaaraan tääkin laite, mutta katsotaan. Meidän pitäisi kyllä kevääksi sitten saada sinne puimuri, kun me myytiin se meidän klaassi myytiin pois. Niin otetaan tää vanha nyykkari täältä ja tääkin on kyllä kova peli. Minä tykkään jotenkin tästä. Kohta tulee kylkeen joku miljoonaa sieltä, joku paikallinen vatanen, mutta no ei onneksi tullut. Noin. Jätetään se siihen ja Teuvo jatkaa tätä hommaa, niin nähdään myös sitten siellä niittohommissa. Pelto olisi puitu ja pitäisi toimittaa loputkin tuonne myyntipaikkaan ja sitten nähdään, että kuinka paljon me tästä saadaan, mutta nyt kellokin on kyllä niin paljon, että meidän on pakko varmaan tehdä se niittohomma sitten huomenna. Et ei tässä nyt oikein pysty tänään sitä tekemään. Mutta katsotaan, jos huomenna aamulla sitten lähdetään niittämään. Se Thierrykin sanoi, että ei sitä tänään kannata enää niittää, että se tulee niin kostea toi yö, niin ihan turha tänään niittää. Et se on sama, vaikka se ei niittää. Sitten huomenna aamulla joskus 9 maissa, niin sitten pitäisi olla vähän ehkä parempaa keliä, mutta Teuvo käy nyt tyhjentämässä tuon kärryn ja katsotaan paljon saadaan rahaa yhteensä ja sitten hyväksytään keikka ja siirretään sitten puolet siitä mitä saatiin niin tuolle Thierrylle ja puolet jää sitten meille. Mutta mä oon oikeasti aika tyytyväinen. Tästä tulee kuitenkin varmaan se, mitäköhän minä sanoisin. Kyllä minä aika lähelle 6 tonnia veikkaan per jätkä, niin tää oli oikeasti aika hyvä homma, minä väitän. Mutta ajetaan tuohon myyntipaikkaan. Se ei onneksi ollut kauhean kaukana, niin pistetään vaan nämä lyhyet valot päälle ja mennään täältä vähän oikoreittiä tuosta tielle ja heti tästä oikealle. Se oli muistaakseni tää ensimmäinen paikka, mihin nää piti laittaa. Ja
Noin, kipataan sinne ja katsotaan kuinka paljon jätkät saa rahaa tänään. Onko palkkapäivä vai on palkkapäivä. Palkkapäivä on 2000. Tuossa on siellä 2500, aika tarkka. Mä ajattelin, että siitä olisi voinut tulla enemmän. Mut 2500 ja sitten jos toi hyväksytään, niin 2500. No siitä tuli se 10 tonni. Aika tarkkaa. Niin siirretään tierille, siirretään 5 tonnia rahaa, niin sittenhän me ollaan niinku sujut. Meille jäi 14 571 euroa. Mutta ajatellaan silleen, että meillä oli 3600 oli kun tultiin, niin ollaan melkein 11 tonnia tienattu tänään rahaa. Että ei ollenkaan huono päivä tälleen lomalle. Mut joo, minä jätän tän nyt tähän ja jatketaan sitten seuraavassa jaksossa. Ja ota kanavatilaukseen ja nähdään sitten huomenna. Se on morjes.